Oletko palaamassa omaan työhösi tai hakemassa uutta työtä, mutta perhevapaalta suoraan täysipäiväisen työn aloittaminen mietityttää? Perhevapaalta siirtyminen työhön on iso muutos. Jos sopeutuminen uuteen arkeen tuntuu haastavalta, voit keskustella työnantajan kanssa aloittamisesta erilaisten joustojen avulla. Voisiko joku näistä sopia sinun työpaikallesi? Perehdyttäminen takaisin omaan työhön. Onko joku sijaistanut sinua perhevapaasi ajan? Voisiko hän tai joku työkaverisi perehdyttää sinut alkuun? Joustot työaikaan tai työvuoroihin. Toimisiko työaikaliukuma ja työaikapankki teidän työpaikallanne? Tällöin sinun ei tarvitse olla tiettyyn aikaan aamulla paikalla, jos jokin kotona ei menekään kuin Strömsössä. Myös työvuorojen suunnittelusta kannattaa keskustella työnantajan kanssa, jotta töiden aloittaminen helpottuu. Joskus työt perhevapaan jälkeen voi aloittaa myös osa-aikaisena tai lyhennetyin työpäivin. Tällöin pystyt totuttamaan lapset pehmeämmin uuteen rytmiin. Joustot paikan suhteen. Voisitko tehdä kokonaan tai osittain etätyötä? Tai vaikkapa lähempänä kotiasi olevassa toimipisteessä hetken aikaa? Lomien hyödyntäminen. Onko sinulla kertyneenä lomapäiviä? Myös niiden käytöstä voi keskustella, jotta saat pehmeämmän alun työlle. Työpaikan pelisäännöt. Työnantajan ja työporukan kanssa kannattaa keskustella yhteisistä pelisäännöistä, jotka voivat helpottaa kaikkien arkea. Voisiko palaverit aloittaa aikaisintaan 9 tai sopia työnjaosta työpareina? Muista kuitenkin ottaa nämä asiat puheeksi työnantajan kanssa ajoissa, jotta asioista sopiminen on helpompaa. Voit keskustella asiasta jo perhevapaalle jäädessäsi tai sitten perhevapaan aikana ennen paluuta. Myös rekrytointivaiheessa on ok kysyä työpaikan joustomahdollisuuksista. Pehmeä aloitus voi helpottaa koko perheen arkea. Se säästää myös sinun itsesi jaksamista.